minun nimi on Reijolainen ja Myrkyys, jossa ollaan, on Namitupa. Oikeasti semmoinen nimihirviö kuin Oy Frekasees AB. Ja se on ihan niin kuin vitsistä se nimi, että siinä oli suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen. Eli alkujaan oli näin, että tämä perustettiin meidän ruotsalaisen yhteistyökumppanin kanssa. Ja mukana oli myös sitten norjanainen maahantuntipuolen ihminen ja siitä sai tämä Frekasees nimensä, mutta itse yritys, eli Namitupa, niin tämä laitettiin vuonna 1997 käyntiin tässä Ilmajoella. Meillä oli silloin jo olemassa tämmöinen maahantuonti- ja tukkuliike Lapetto Oy, joka oli hyvässä vauhdissa. Meillä oli 16 henkeä siinä töissä ja maahan tuotiin ja myytiin tuonne ravintoloille kautta maan sitten näitä erilaisia ravintolatarvikkeita. Ja siellä oli tullut jo sitten niin kymmenessä vaiheessa kuin 1991 vuonna mukaan nämä ruotsalaiset polkakrismakeiset, joihin meillä oli tämä Suomen edustus. Ja sitten tämä Namitupa laitettiin tosiaan vuonna 1997, kun tultiin tähän Ilmajoelle. Ja lähtöjään ajatus oli niin, että kenttämarkkinoinnin tueksi näille meidän polkakriiseille. Ja sitten tuossa 14 vuotta sitten myytiin se isompi toiminta sieltä taustalta pois. Ja jäi tämä karkkitehdas homma, jota nyt sitten on viety eteenpäin ja suuntauduttu sieltä perinteistä polkkakarkeista yhä enemmän tuonne Salmekin suuntaan ja vanhan maahantuonnin sijasta kokeillaan toista puolta, eli ollaan työskennellyt tuon viennin kanssa jo useampia vuosia. Ja sitten ollaan vähän tehty muutosta tulevaisuuden turvaamiseksi niin, että siirtää minua talonmiehen virkaa ja uusi jatkaja on sitten Laineella, siinä. Mutta yrittäjä toisessa sukupolvessa. Noin. No mä olen alkujaan alkanut yrittäjyyden 89 vuonna, että mitä sitten tulee 33 vuotta. Ja kun Lotta on siinä polkkatankojen ohessa itse leimottu, niin se on ikään kuin kasvanut siihen sitten, että mä en tiedä, että miten Lotan yrittäjyyttä pitäisi siinä mitata, mutta 30-vuotisesta iästään se on ollut varmaan puolet mukana tekemässä. Heti kun oppi kävelemään, on saanut maistiaisuviin käteen ja vessulle. Pienestä pitää mukana. Tähän on vähän niin kuin kasvanut. Joo, no tämä on ollut niin kuin semmoinen onnellinen vahinko, että mä päädyin tähän, että alun perin mulla oli vakanssi puolustusvoimille, kun piti jäädä armeijalle töihin. Ja sitten toisena vaihtoehtona oli ja ajatuksena, että olisi lähtenyt tuonne maanrakennuspuolelle lukeen. Mutta sitten kävi sillä lailla kivasti sattumien summa, että mä kumminkin päädyin yhden kaverin hyvällä vaikutuksella myyntipuolelle. Sitten olin tuolla teknisellä puolella myynnissä ja sitten oli pikkuhiljaa myyntipäällikkönä ja myyntikouluttajana. Ja sitten siinä sivussa nuoren miehenä intoa piisas, niin tuli tämä oma yrittäminen siihen sivuun. Ja sitten limmuin ihan täyspäiväisesti tänne. Mä oon puolestaan pienestä pitäen pyörinyt täällä ja käynyt sitten lukioon ja 18-vuotiaana oli kova kiire maailmalle ja siellä piti käydä vähän pyörähtämässä ja tein myyntitöitä siellä ja sitten peri veti takaisin tänne oman homman pariin ja tulin sitten tänne ja sitten oon tässä työn ohella pikkuhiljaa suorittanut näitä kauppatieteen opintoja, että maisterin tutkinto on tällä hetkellä parhaillaan kesken. Niin, no siitäkin vaan hommahan täällä voi tavallaan valita itse aika paljon, että minne
asti antaa oman kilpailun viettiinsä taikka intonsa, innostuksensa viedä ja sen jälkeen voi katsoa sitä uudestaan, että haluatko olla täällä vai myydä tämän ja jatkaa toisella. Eli tässä on aika paljon valinnan mahdollisuuksia.